Oliko sulla sitä mikrofonia, jonka saa taskuun? Josko tämä toimii? Yes. Hyvä. Me on tosiaan Anne Ollila, Paliskuntain-yhdistyksen toiminnanjohtaja, ja poronäkökulmasta puhun teille tästä samasta aiheesta. Paikotellen tuntuu kyllä, että tulen toistamaan jo sitä, mitä tänään on muutkin sanoneet, mutta ehkä se on toi toisto opintojen äiti. Kiitoksia. Karaoke-mikrofoni. Karaoke. No, kai se on sitten pakko. Kiitokset ensinnäkin siitä, että sain tulla tänne puhumaan poronäkökulmasta. Meillä poronhoito tahtoo monesti unohtua näissä suurissa metsäkeskusteluissa. Poronhoitoa pidetään helposti tällaisena pienenä pohjoisena puuhasteluna, mitä se ei nyt välttämättä ihan ole. Meillä on kysymys 1000 päätoimisesta työpaikasta, joka ei Lapissa ole eikä poronhoitoalueella ole pieni määrä. Ja sen lisäksi 3500 eriasteisesta sivutoimisesta työpaikasta tai harrastustoiminnasta, jotka on myös tärkeitä elementtejä ihmisten elämässä. Ajattelin ensin sanoa vähän tuosta poronhoidosta yleensä, ehkä vähän sellaisesta näkökulmasta, jota te ette ole tottuneet kuulemaan. Ja sitten kerron näistä palontorjuntamenetelmistä, eli miten meillä on Metsähallituksen kanssa tätä sotatilaa sammuteltu ja pidetty rauhaa yllä. Sekään ei ole ihan yksinkertainen juttu, ja käyn läpi meidän yhteistyösopimusta kohtuullisen yksityiskohtaisella tasolla, jotta te pääsette sisälle siihen, että kuinka monimutkaisesta asiasta tässä tosissaan on kyse. Ja lopuksi sitten nostan esiin sen, että minkälaisia huolia meillä on tähän metsähallituslakiuudistukseen liittyen tullut vastaan. Jaha, tosta. Porotuotteistahan ykkönen on luonnollisesti liha. Ja kaikki tietää, että poroliha on hyvää ja kysyntä on kovaa, ja lehdistä on luettu tästä aiheesta aivan riittämiin viime aikoina. Mutta kuinka moni tietää sen, että nämä poron nimisuojatuotteet, Lapin poron liha, Lapin poron kuivaliha ja Lapin poron kylmäsavuliha, on ne 3 EU-nimisuojattua tuotemerkkiä, lihatuotemerkkiä, jotka koko Suomesta löytyy. Meillä on siis ihan tällainen valtakunnan tason tehtävä toimia veturina tässä asiassa. Toinen asia on se, että porokäsityöthän on myös vahvaa pohjoista perinnettä. Meillä on tehty käsitöitä kautta historian. Mutta kuinka moni tietää, että viimeisen vuoden sisään Suomesta on ainoastaan poro nähty esimerkiksi Oscar-gaalassa ja American Music Awardsissa. Meillä on huomattavan suuri kansainvälinen rooli tällaisillakin areenoilla. Tässä on siis poromuotia sellaisessa muodossa, jota ette ehkä ole tottunut näkemään. Poronhoito on pohjoisessa perusta kokonaiselle kulttuurille. Se on elämäntapa, se on niin paljon enemmän kuin elinkeino. Sen imagollinen merkitys on valtava. Sitä tuskin kukaan täällä pohjoisessa asuva lähtee edes kiistämään. Näin se vaan on. Eläimenähän poro on märehtiä, ja se hyödyntää tuolla luonnossa eri vuodenaikoina noin 3500 eri kasvilajia. Merkittävä osa näistä kasvilajeista kasvaa metsissä. Ja tästä johtuen me ollaan riippuvaisia metsistä. Ja erityisesti metsäpaliskunnissa metsien merkitys talvilaitumina on äärimmäisen tärkeä. Talvilaitumilla jäkälä ja luppo on nämä poron keskeisimmät ravintokasvit. Poro pystyy kaivamaan ravintonsa hangen alta vaikeissakin olosuhteissa, ja mitä pidemmälle kevät menee, sitä keskeisempi merkitys on lupolla, joka kasvaa siis vanhoissa puissa. Sekä jäkälää että luppoja kasvaa Riista- ja kalatalouden tutkimuslaitoksen ja metsäntutkimuslaitoksen mukaan selvästi eniten vanhoissa metsissä. Ja tästä johtuen mekin niistä erityisesti tykätään, niistä vanhoista metsistä. Parhaita porolaitumia on luonnonsuojelualueet, joissa näitä vanhoja metsiä ja yhtenäisiä ekosysteemejä on.
Poroja lisäruokitaan talvisin koko poronhoitoalueella, että ihan luonnonruoalla ne ei enää pärjää. Ja osin tämä lisäruokinta hoidetaan tarhaamalla poroja, etenkin tästä etelään päin. Ja sitten tässä Rovaniemen korkeudella ja tästä pohjoiseen päin niin painokkaasti myös tuolla maastossa, eli maastoon lisäruokitaan. Ja luonnonlaitumilla porot pärjää käytännössä ainoastaan näissä yhtenäisten vanhojen metsien alueilla, joissa sitä talviravintaa on. Talousmetsissä me ruokitaan porot talven yli, jotta ne pysyy hyvässä kunnossa. Se on myös sellaista oman tuoton varmistamista. Poronhoito on riippuvainen siis luonnosta ja laitumista. Ja se tarkoittaa, että meillä on jatkuvasti tällainen kilpailutilanne muun maankäytön kanssa. Ja sitä muuta maankäyttöä on poronhoitoalueella todella paljon. Ja laajavaikutteisin maankäyttäjä on metsätalous, jota ei nyt tuossa kartassa ole merkittynä. Kiikorhosen papereista on jossain kohtaa luntannut, että Metsähallituksen metsätalouden metsämaista 71% sijaitsee poronhoitoalueella. Joo. Ja suojelualueet tosiaan on niitä parhaita laidun alueita. No, metsätalous vaikuttaa poronhoitoon hyvinkin monella tavalla. Se on ehkä sellainen selkeä vaikutus, että talvilaidunten pinta-alat vähenee. Ja kun nämä yhtenäiset laidunalueet pirstoutuu, niin silloin häviää lupolta kasvualusta ja sen myötä lupon ja jäkälien määrä vähenee. Maanmuokkaus myös vaikuttaa jäkälien ja varpujen määrää vähentävästi. Hakkuutähteet haittaa paikotellen jäkälän kasvua ja sitten hakkuualueella voi syntyä tällaisia muuttuvia luonnonolosuhteita, jotka taas vaikuttaa porojen kaivuolosuhteisiin. Eli jos esimerkiksi hanki kovettuu aukealla, niin poron on vaikeampi kaivaa sen alta ruokaansa. Poronhoitotöihin vaikuttaa myös metsätalous, eli kannot, hakkuutähteet, äästykset, metsitykset, mätästykset, ojitukset ja ylitiheät taimikot on sellaisia, jotka vaikeuttaa liikkumista paljon. Metsätaloudella on toki myös positiivisia vaikutuksia poronhoitoon. Harvennushakkuut parantaa näkyvyyttä ja lisää valon määrää, mikä taas on positiivinen asia jäkälän menestymisen kannalta. Metsäautotiet helpottaa poronhoitotöitä, metsäautotieverkosto. Ja sitten myös poronhoitajat työllistyy etenkin tuolla syrjäseuduilla Metsähallituksen töihin aika tiiviistikin. Etenkin sellaisina aikoina, kun porotöitä on vähemmän. Istutuksessa, raivauksessa ja konetöissä on paljonkin poromiehiä. Kaiken kaikkiaan poronhoidon kannalta metsätalouden keskeiset vaikutukset kytkeytyy siis laidunten käytettävyyteen ja laatuun. No, poronhoitoa suojataan poronhoitolailla. Keskeiset pykälät siitä on poimittu tähän. Eli poronhoitolain 3. pykälän mukaan porolla on vapaa laidunnusoikeus, eli maanomistusoikeudesta riippumatta poro saa poronhoitoalueella laiduntaa ja ottaa ravintonsa luonnosta. 2. pykälän mukaan tuolla erityisellä poronhoitoalueella näkyy tuo raja tuossa kartassa. Sillä alueella olevaa valtionmaata ei saa käyttää sillä tavalla, että se aiheuttaa huomattavaa haittaa poronhoidolle. Sitten tässä yhteydessä keskeinen on tuo 53 pykälä, joka taas sanoo, että kaikkialla poronhoitoalueella valtion mailla valtion viranomaisella on velvollisuus neuvotella poronhoidon harjoittamiseen olennaisesti vaikuttavista toimenpiteistä. Ja tämä tarkoittaa siis kaikkia olennaisesti vaikuttavia toimenpiteitä, sekä metsätaloutta että muita Metsähallituksen hallinnoimia toimenpiteitä, muidenkin valtioviranomaisten hallinnoimia. Lisäksi valtakunnallisissa aluekäyttötavoitteissa poronhoito on huomioitu tällaisella yleismääräyksellä, jonka mukaan poronhoitoalueella pitää turvata poronhoidon alueiden käytölliset edellytykset. Ja näiden velvoitteiden toteutus ei ole ihan kauhean helppoa eikä automaattista, vaan se vaatii melko lailla työtä ja tahtoa moneltakin eri taholta.
Tämän kuluvan vuoden huhtikuussa me saatiin Metsähallituksen kanssa monen vuoden urakka päätökseen, kun me saatiin meidän yhteistyösopimus uusittua. Ja seuraavaksi käyn vähän läpi siitä, että mistä kaikesta me ollaan sovittu, mitä kaikkea pitää ottaa huomioon, kun poronhoidon asioita mietitään ja Metsähallituksen hallinnoimia asioita. Ja lähtökohtana tässä on se, että kun toimitaan tämän sopimuksen mukaisesti, niin me ollaan yhtä mieltä siitä, että Metsähallituslain ja poronhoitolain vaatimukset näiden mainittujen asioiden osalta tulee Metsähallituksen toiminnassa täytetyksi. Keskeinen asia, mistä siinä sovitaan, on neuvottelumenettelyt, ja niitä on 3 Ensinnäkin Metsähallitus ja paliskuntain yhdistys käy läpi tämän sopimuksen sisällön ja toteutuksen vuosittain ja mietitään myös niitä kehittämistarpeita, joita on aina vuoden aikana ilmennyt. Sitten Metsähallitus ja paliskuntaryhmät käy palautekeskustelun myös joka vuosi kuluneen vuoden toiminnasta ja yhteistyöstä. Siellä keskustelussa käsitellään Metsähallituksen ajankohtaiset poronhoitoa koskevat asiat ja sovitaan tarvittavat paikalliset menettelytavat näiden asioiden yhteensovittamisessa. Sitten metsätalous ja paliskunta neuvottelee, eli jokainen 56 paliskuntaa neuvottelee metsätalouden kanssa vielä erikseen metsätalouden ja poronhoidon yhteensovittamisasioista siellä kyseisen paliskunnan alueella. Ja tarvittaessa näihin neuvotteluihin otetaan myös muita eri tulostoimintojen edustajia mukaan. Siellä käydään läpi sitten nämä yksityiskohtaisesti aitapaikat, siulat, porojen kuljetussuunnat, ruokintapaikat, luppo- ja jäkäläalueiden muutokset ja muutostarpeet. Sopimuspoikkeamat, tulkintaerimielisyydet tarkistetaan maastossa, dokumentoidaan, liitetään Metsähallituksen palautejärjestelmään, toimitetaan tiedoksi paliskuntayhdistykseen. Asioista, joihin ei heti löydy ratkaisua, niin sovitaan menettelytavat, että miten toimitaan. Tärkeää on myös se, että paliskunta voi esittää omalta kannaltaan keskeisten laidunalueiden hakkuutten siirtämistä vuoden kierrossa. Ja jos tästä yhteensovittamisesta ei päästä yhteisymmärrykseen paliskunnan ja Metsähallituksen kesken, niin sitten koitetaan 300 jatkaa neuvottelua sillä tavalla, että sinne tulee myös paliskuntayhdistys matkaan. Niin painavaa tekstiä, että ääni on. No, metsän käsittelyssä poronhoitoedellytysten huomioinnista on sovittu näin. Eli hakkuista ja niitä koskevista rajoituksista näillä keskeisillä alueilla sovitaan tuossa paliskuntaneuvottelussa. Maanmuokkausta ei tehdä jäkälämailla. Siitäkin ollaan käyty kovat neuvottelut, että mikä on jäkälämaa. Meillä ei ole siitä ihan ollut yhtenäinen näkemys. Ja yhteisymmärrys siitäkin on syntynyt. Toki edelleen välillä tulee käytännön tilanteita, joissa joutaa asiaan palaamaan, mutta joka tapauksessa yhteisymmärrystä ollaan hyvin saatu rakennettua. Sitten maan käsittelystä sovitaan työkohteittain silloin, kun ollaan tällaisilla keskeisillä toiminta-alueilla. Jos tarvitsee tehdä muutoksia rakenteisiin, niin tehdään maastokatselmuksia yhdessä. Ja sitten tällaiset paliskunnan tekemät esitykset, esimerkiksi energiapuun korjuun tai taimikonhoitoesitykset, pyritään sisällyttämään työohjelmiin mahdollisuuksien mukaan. Ja sitten on tällainen mönkiä kulkua helpottava muokkaamaton vyöhyke, joka jätetään tuonne aita-alueille, jotta sitä aitaa pystytään helpommin huoltamaan. Ja sen leveydestäkin sovitaan siellä paliskuntaneuvottelussa. Sitten me ollaan sovittu haaskoista, että poronhoitoalueelle ei myönnetä haaskakuvauslupia. Ja jos myönnetään tutkimuslupiakaan tähän aiheeseen, niin neuvotellaan paliskuntien poroisäntien kanssa ensin. Maan myynnistä, vuokrauksesta, vaihdosta ja käyttösopimuksista on näin pitkä sopimus. Eli maa-ainesten ottoalueista, näistä maanmyynneistä neuvotellaan, pyydetään lausuntoa kaikesta, mikä liittyy kaava-alueiden ulkopuolella tapahtumaan toimintaan, poronhoidon työalueet
ei voi olla myynnin kohteena, ellei syy ole erityisen painava. Ja sitten maanomistajan suostumuksia ei myönnetä suojelualueelle tähän malminetsintään eikä saamelaisten kotiseutualueelle. Ja muuallakin pyydetään paliskunnalta etukäteen lausunto. Sähkölinjoistakin ollaan sovittu, että neuvotellaan. Erityisellä poronhoitoalueella on vielä erityisiä neuvottelupykäliä. Ja on sovittu esimerkiksi merkinnöistä maanluovutuskirjoihin, jotka perustuu sitten poronhoitolakiin. Turvetuotannosta ja tuulivoima-alueista on sovittu tällaista, eli kun näihin alueita vuokrataan tai myydään, niin ensin neuvotellaan paliskunnan kanssa jo vireillä olevasta asiasta ja sitten edellytetään jälkikäyttösuunnitelmaa. Ja metsästyksestä on ollut sopimuksia. Tiedottamista ollaan yhdessä tässä harjoiteltu tehokkaasti ainakin vuosi ja hyviä tuloksiakin on saatu aikaan. Lupametsästyksen mitoittamisessa huomioidaan alueen poronhoito ja tarvittaessa voidaan sitä mitoitusta säätää poronhoitoon sopivaksi. Ja paliskuntaa myös kuulla ja edellytetään eri tilanteissa neuvottelua paliskuntien kanssa myös näiltä harrastustahoilta. Porojen ruokinnasta on sovittu sillä tavalla, että niillä ei tehdä hallaa luonnonsuojelualueille, vaan se ruokinta sijoittuu sellaiselle alueelle, minne se voi sijoittua. Ja ruokintapaikkojen siivoamista, ja tämä velvoittaa siis myös poronhoitoa, ei pelkästään metsätaloutta. Poroaitasopimuksista sovitaan tässä myös. Eli hyvin yksityiskohtaisista asioista tarkasti on sovittu. Tämä ei ole nyt edes läpikohtainen kokonaan sopimuksen läpikäynti, vaan näiden pääkohtien esiin nostaminen. Ja sitten tähän metsähallituslain lakiuudistukseen liittyy meidän kannalta tämän näköisiä huolia. Eli siellä esityksen 7. pykälässä sanotaan, että Metsähallituksen hallinnassa olevien luonnonvarojen hoito, käyttö ja suojelu on sovitettava yhteen poronhoitolaissa tarkoitetulla poronhoitoalueella siten, että poronhoitolaissa säädetyt velvoitteet täytetään. No nyt me ollaan juuri käyty läpi sitä, miten me ymmärretään Metsähallituksen kanssa nämä velvoitteet ja niiden täyttäminen. Niin miten tämä toteutetaan tässä uudessa paketissa? Ja ketä nämä velvoitteet koskee? Kenen kanssa me neuvotellaan? Siellä kyllä mainittiin, että poroaitojen kanssa jollakin oli oikeus neuvotella, mutta entä nämä muut? Ja miten tämä toteutetaan, tämä Oyn voiton maksimointitavoite ja nykyisen kaltainen monitavoitteinen metsänkäyttö, jossa myös poronhoidolla on oma tilansa? Näiden velvoitteiden, mitä tälle Oylle tai kelle tahansa asetetaan, niin täytyy olla sillä tasolla, että ne koskee näitä käytännön toimijoita paikallistasoilla. Muuten se neuvotteluyhteys ei poroelinkeinon kanssa tule onnistumaan. Ja niin kuin koitiin jo osoittaa, niin se neuvottelu on tosi paljon muutakin kuin poroaidoista sopimista, joka siellä nyt lakitekstissä mainitaan. Joten nämä muutkin asiat olisi siellä lakiuudistustöissä syytä ottaa kyllä tarkemmin huomioon. Ja tietysti sitten on tärkeää, että mikäli tällainen Oy tulee, niin sillä annetaan pysyvä yksinoikeus näihin valtion maiden käyttöihin, ei määräaikaista, tai tätä pysyvyyttä haluaisin siinä korostaa. Joo. Niin kuin tuossa jo totesin varastani niin tämän tiedon, että 71% näistä metsätalouden metsämaista on poronhoitoalueella. Ja meillähän porolle metsä ei ole puita, se on laidun ja ihan ehdoton elinehto. Ja
Se on meille se tila, mitä me tarvitaan poronhoitokulttuurin ja elämäntavan harjoittamiseen. Emme voi toimia muualla kuin metsissä, etenkään metsäpaliskunnissa. Tunturipaliskunnat on sitten asia erikseen. Poro on tosi tärkeä osa tätä pohjoista kulttuuria ja brändiä. Ja poronhoitoalueella tässä metsätaloudessa on lähtökohtaisesti aina intressiristiriita, koska niitä käyttötavoitteita on aina enemmän kuin yksi. Ja tämä tarkoittaa sitä, että konfliktien hallinta, yhteensovittaminen vaatii hyvää yhteistyötä, yhteisymmärrystä, toimivaa lainsäädäntöpohjaa. Näitä ei pidä tällaisella lakiuudistuksella murentaa. Sitä hyvää yhteistyötä, mitä me ollaan saatu tässä sopimuksen yhteydessä aikaiseksi. Tässä konfliktin hallinnassa on onnistuttu viime vuonna hyvin ja poronhoidon kanssa ei ole nyt ollut päällä metsäsotaa, vaan on ollut tällainen rauhantilanne. Mutta tämä konflikti on aina lähtökohtaisesti olemassa. Ja niin siinä kohtaa, kun tämä hyvä yhteistyö murenee tai loppuu, niin se konflikti syttyy. Ja tähän ei saa tällaisella lainsäädäntöuudistuksella antaa sitten aihe. Hyvä, kiitos.